Sori, toi video taas jälleen pätkäs. Joo, Orion. Me ollaan täällä Orionin kanssa tällä hetkellä paikoillaan. Ihanat. Sori, että se taas pätkäs, mutta olin sanomassa siis, että saatte tietenkin itse katsoa, että mitä sisällöstä me haluatte katsoa, koska mä haluan tehdä semmoista sisältöä, mistä mä tykkään, joten koiravideot ja Slays-videot, koska niitä mulla on kiva tehdä. Mä rakastan tehdä koiraedittejä ja maideita ja kaikkia tämmösiä. Ja sitten Slays-videot ja sitten itsekin kuvata joitain maideita. Joo, ihana, mennään kohta kotiin. No joo, voidaan jo jatkaa matkaa. Otat noin jalat. Noniin, mennään. Jatketaan jo matkaa, kun sä oot noin malttamaton. Mut niin saatte itse tietenkin valita, että katsotteko pitkiä videoita vai koiraedittejä vai Slays-videoita vai jotain muun maideita. Vaikka mun maideitahan on myös Orionin maideja, koska Orion liittyy mun elämään aika paljon nytten tietenkin. Mutta niin, Orionin maideita, eka maide varmaan tulee sit, kun se on jonkun viikon tai vähemmän aikaa tai pidemmän aikaa asunut meillä. Ja jonkun maksimissa on varmaan vajaa viikko, koska sit me lähdetään sinne, missä mun serkut asuu. Niin kuin joskus ensi viikolla tai sitä ennen seuraavalla. Niin ehkä vajaa viikko. Orion, liikettä. Vajaa viikko tai jotain. Koska että Orion ehtii vähän tottua asumaan täällä, niin sit siitä maideista tulee teille tietenkin parempi ja kivempi katsottava, kun Orion on jo vähän tottunut tänne. Mutta tämmösiä videoita saattaa nyt tällä välillä tulla, kun ollaan lenkillä tai jotain tämmöstä Orionilla. Ja sitten koiraedittejä ja sitten saattaa tulla Slays-videoita, jos mä kuvaan niitä. Mutta eli anteeksi Orion, mä astuin vahingossa sun hihnan päälle, kun tää on niin löysällä. Niin, eli niinku, nyt tulee sit niinku Orionin maideita ja kautta mun. Ja sitten koiraedittejä ja Slays-videoita. Ja valitkaa sitten tietenkin itse mitä katsotte. Ja joo. Ja nyt just saattaa tulla ennen kuin tulee Orionin maideita, alkaa tulemaan niin Slays-videoita, koiraedittejä tai tämmösiä pätkiä, kun ollaan Orionin kanssa lenkillä. Mutta siis niin kiitos muuten tosi paljon, 125 tilaajaa, siis mä en oikeesti käsitä, että niinku, mullahan on WhatsApp-kanava ja siinä on niinku 83, no on sekin kyllä aika paljon, mut silti, että niinku mun niinku kanavallahan oli niinku joku, okei Orion mennään täältä, se on ihminen, mun kanavallahan oli joku, Orion käydään vielä täällä päin vähän. Mun kanavalla oli ensin joku 40 seuraajaa ehkä maksimissaan. Ja kun mä tein jotain ihan sokin kaikkea edittejä. Mut sittenhän kun mä aloin tekemään koiraedittejä, niin mun kanava nousi huippuunsa, koska nyt on 125 seuraajaa. Mä oon niin kiitollinen siitä ja niin iloinen ja ihmeissäni, että miten mun kanava on ikinä voinut saada noin paljon. Mut niin, koiravideoita varmaan tulee eniten ehkä ja sitten myös just Slays, koska niitä mä haluan tehdä myös, koska mä rakastan kuvata Slays-seillä videoita. Ja sitten koiravideoita, maideita ja edittejä. Ja valitkaa tietty itse mitä katsotte tätä. Ja joo, mä oon siis ihan todella kiitollinen 25 seuraajasta, vaan 120 seuraajasta. Olen ihan super kiitollinen, mutta Arian seis. Niin, joo, vielä sanon, että saatte itse valita mitä videoita katsotte ja tulee Slays-videoita, Orionin maideita kautta mun ja koiraedittejä ja kiitos vielä ihan super paljon 125 seuraajasta. Mut nyt me lähdetään Orionin kanssa kotiin ja Orion saa ruokansa. Joten heippa!